Tervetuloa Kuningaskunnan paluuohjelmasarjan pariin. Tällä kertaa lähdemme ajelemaan Garissimin vuorelle, jolta Joosuan aikana luettiin siunaukset Israelin kansalle. Kuningaskunnan paluuohjelmasarjassa katsomme, mitä Raamattu kertoo 3000 vuotta sitten kahtia jakautuneen Israelin kuningaskunnan paluusta. Tutkimme Raamatusta tämän kuningaskunnan hajoamisen vaiheita ja sen asettamista ennalleen. Etelävaltio Juudan tarina on monille tuttu. Tässä ohjelmasarjassa katsomme tarkemmin sitä, mitä Raamattu kertoo 10 heimoa käsittäneen pohjoisvaltio Israelin, eli Efraimin paluusta. Viime jaksossa näimme, kuinka Jumala on luvannut nostaa tämän kuolleen Efraimin haudasta. Tässä jaksossa puhumme Israelin vuorista, jonne Jumala on luvannut tämän kansan palauttaa. Nyt olemme täällä Garissimin vuorella. Jyrki, mitä tästä Samarian alueesta oikein Raamatussa kerrotaan? Tämä Samarian alue on itse asiassa aivan keskeisintä Israelin aluetta, aivan sen sydänmaata. Kun Abraham tuli Kaldean Uurista tänne luvattuun maahan, hän tuli tänne takanamme näkyvään Sikemiin asti, näiden Garissim ja Ebal vuorten juurelle. Katsotaanpa, mitä Jumala hänelle täällä puhui. Abraham kulki maan halki Sikemin seudulle, Mooren tammelle asti. Siihen aikaan maassa asuivat kanaanilaiset. Siellä Herra ilmestyi Abramille ja sanoi, sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan. Sikem on hyvin vanha kaupunki. Se sijaitsee antiikin kauppareittien risteyskohdassa. Tästä kulki tie Jerusalemista pohjoiseen ja samalla myös Ebal ja Garissimin vuorten välistä solaa pitkin kulki reitti länsi-itäsuunnassa Jordanin laaksosta Välimerelle. Myös Jaakob asettui Sikemin lähistölle, kun hän palasi Laabanin luota vaimojensa ja lasten kanssa. Katsotaanpa, mitä Raamattu kertoo tästä. Jaakob oli lähtenyt Paddan Aramista ja saapunut turvallisesti Sikemin kaupunkiin, joka on Kanaanin maassa, ja hän leiriytyi kaupungin edustalle. Sen maapalstan, johon hän oli pystyttänyt telttansa, hän osti 100 kesitalla Sikemin isän Hamorin pojilta. Hän pystytti sinne alttarin ja antoi sille nimeksi El Elohe Israel. Nimi tarkoittaa Jumala, Israelin Jumala. Tälle Sikemin edustalta ostamalle maapalstalle Jaakob kaivoi myös kaivon, joka on edelleen olemassa. Jaakobin perheen asettuminen Sikemin luo ei kuitenkaan mennyt oikein hyvin. Paikallisen ruhtinaan poika raiskasi nimittäin Jaakobin tyttären Diinan. Ja siitä kostoksi hänen veljensä Leevi ja Simeon tappoivat kaikki Sikemin miespuoliset asukkaat. Jaakob säikähti tätä ja pelkäsi paikallisten asukkaiden vastakostoa, ja niinpä hän muuttikin perheineen muutaman 10 kilometrin päähän Beetteliin. Jaakobin pojat paimensivat yhä isänsä laumoja tällä Sikemin seudulla. Kerran Jaakob lähetti poikansa Joosefin etsimään heitä, ja kun Joosef ei heitä täältä löytänyt, hänelle kerrottiin, että veljet olivat menneet tästä muutaman kilometrin päästä sijaitsevaan Dootaniin. Sinne Joosef lähti heitä etsimään, mutta kävikin niin, että veljet ottivat Joosefin kiinni ja myivät hänet Egyptiin matkalla olleelle kauppakaravaanille. Jaakob sitten aikanaan seurasi perässä Egyptiin ja luovutti siellä omistamansa Sikemin maapalstan rakkaimmalle pojalleen Joosefille vielä ennen kuolemaansa. Joosef ei enää koskaan palannut Sikemiin, mutta hän käski kuitenkin israelilaisia ottamaan hänen luunsa mukaan, kun nämä kerran palaavat omaan maahansa. Näin myös tapahtui ja hänen luunsa haudattiin Sikemiin, jossa tämä Joosefin hauta on edelleenkin nähtävillä. Miten tämä alue liittyy sitten siihen vaiheeseen, kun israelilaiset tulivat Egyptistä luvattuun maahan? Kun israelilaiset tulivat luvattuun maahan, tänne Israelin vuorille tuli myös maan valloitusta johtaneen Joosuan tukikohta. Jerikon ja Ain kaupunkien valloituksen jälkeen Joosua toi kansan tänne Garissimin ja Ebalin vuoren rinteelle. Mooseksen käskyn mukaan Garissimin vuorelta luettiin kansalle siunauksen sanat ja Ebalin vuorelta kirouksen sanat. Elämänsä loppuvaiheessa Joosua vielä toi koko kansan tänne Sikemiin vahvistamaan kansan ja Jumalan välisen liiton. Kun maa oli valloitettu, Joosuan hallintokeskukseksi tuli kuitenkin Siilo. Se sijaitsee Efraimin heimon alueella Jerusalemin ja Sikemin puolivälissä.
Joosua sijoitti Siiloon myös erämaavaelluksen aikana rakennetun Mooseksen ilmestysmajan. Tämä aukio on se paikka, jossa tämä iso teltta sijaitsi. Siilosta tuli siis myös Israelin hengellisen elämän keskus satojen vuosien ajaksi. Raamattu kertoo maan jakamisesta eri heimoille näin. Valloitettuaan maan koko israelilaisten seurakunta kokoontui Siiloon ja pystytti sinne ilmestysmajan. Joosua heitti heidän puolestaan arpaa Siilossa Herran edessä ja jakoi siellä maan israelilaisille heidän osastojensa mukaan. Eelin ollessa pappina juuri täällä Siilon ilmestysmajassa nukkui nuori poika nimeltä Samuel, josta Raamattu kertoo näin. Jumalan lamppu ei ollut vielä sammunut, ja Samuel makasi vuoteellaan Herran huoneessa, jossa Jumalan liiton arkku oli. Silloin Herra kutsui Samuelia. Hän vastasi, tässä olen. Jonkin aikaa kesti, ennen kuin Samuel ymmärsi, että hänelle puhui Jumala, eikä pappi Eeli. Samuelista kasvoi koko kansan tunnustama profeetta, ja Raamattu jatkaa, että Herra ilmestyi yhä uudestaan Siilossa ja ilmaisi siellä itsensä Samuelille sanansa kautta. Siilon merkitys väheni, kun Jumalan liitonarkku vietiin sieltä sotarintamalle ja menetettiin sodassa filistealaisille. Se järkytti Eelin niin, että hän kaatui ja kuoli. Liitonarkku tuli kyllä pian takaisin, mutta ei enää koskaan Siiloon, vaan Daavid sijoitti sen Jerusalemiin. Tällä hetkellä näille vuorille kaavaillaan palestiinalaisvaltiota. Mitä ihmettä täällä on näiden vuosien jälkeen oikein tapahtunut? Salomon kuningaskauden jälkeen valtakunta jakaantui juuri tässä Sikemin kaupungissa. Ja pohjoisvaltio Israelin kuninkaaksi tullut Jerobeam teki tästä oman pääkaupunkinsa. Pääkaupunkina toimi vähän aikaa myös Tirsa, kunnes kuningas Omri siirsi pääkaupungin Ebalvuoren länsipuolelle. Hän nosti sieltä vuoren ja rakensi sille kaupungin. Hän antoi tälle kaupungille nimeksi Samaria, sen vuoren entisen omistajan Semerin nimen mukaan. Tästä sai sitten nimensä myös koko tämä Samarian alue. Jerobeam irroitti kansan hengellisen elämän Jerusalemista ja korvasi sen omilla uskonnollisilla juhlillaan ja epäjumalan palveluksellaan. Samalla linjalla jatkoivat muutkin häntä seuranneet kuninkaat. Jumalan liitonarkku ja Jumalan läsnäolo oli jo kauan sitten poistunut Siilosta, ja tilalle oli rakennettu korvaavat epäjumalan palveluspaikat. 200 vuoden jälkeen Jumalan mitta tuli täyteen. Assurin kuninkaat valtasivat Israelin pala palalta ja veivät kansan Assuriin. Viimeisenä kukistui Samarian kaupunki vuonna 722 ennen Kristusta. Myös Siilo tuhoutui. Jeremian kirjassa Jumala käyttää sitä varoittavan esimerkkinä Juudalle. Katsotaan, mitä Jeremia kirjoittaa. Menkää asuinpaikkaani Siiloon, jossa minä ensin annoin nimeni asua, ja nähkää, mitä minä olen sille tehnyt, kansani Israelin pahuuden tähden. Minä heitän teidät pois kasvojeni edestä, niin kuin olen heittänyt pois teidän veljenne, kaikki Efraimin jälkeläiset. Ketä täällä Samariassa sitten on asunut Israelin karkotuksen jälkeen? Katsotaanpa, mitä Raamattu kertoo tästä asiasta. Sen jälkeen Assurin kuningas antoi tuoda siirtolaisia Baabelista, Kuutasta, Avvasta, Hamatista ja Sefarvaimista ja asetti heidät asumaan Samarian kaupunkeihin israelilaisten tilalle. He ottivat Samarian haltuunsa ja asettuivat asumaan sen kaupunkeihin. Kun he alkuaikoina siellä asuessaan eivät pelänneet Herraa, hän lähetti heidän keskuutensa leijonia, jotka tappoivat heitä. Niin Assurin kuninkaalle kerrottiin, kansat, jotka sinä veit pakkosiirtolaisuuteen ja asetit asumaan Samarian kaupunkeihin, eivät tunne sen maan Jumalan lakia. Siksi hän on lähettänyt leijonia heidän keskuuteensa ja ne surmaavat heitä, koska he eivät tiedä, miten sen maan Jumalaa on palveltava. Silloin Assurin kuningas antoi käskyn ja sanoi, viekää sinne joku niistä papeista, jotka toitte sieltä pakkosiirtolaisuuteen. Asukoon kansa siellä ja pappi opettakoon heille, miten sen maan Jumalaa palvellaan. Silloin yksi papeista, joka oli viety Samariasta pakkosiirtolaisuuteen, tuli ja asettui asumaan Beetteliin. Hän opetti heille, miten heidän tuli palvella Herraa. Kukin kansa teki kuitenkin itselleen omat jumalansa
ja asetti ne samarialaisten rakentamiin uhrikukkulatemppeleihin kukin kansa niissä kaupungeissa, joissa asui. He pelkäsivät kyllä Herraa, mutta asettivat myös keskuudestaan itselleen uhrikukkulapappeja, jotka uhrasivat heidän puolestaan uhrikukkulatemppeleissä. He siis pelkäsivät Herraa, mutta palvelivat myös omia jumaliaan niiden kansojen tapojen mukaan, joiden keskuudesta heidät oli tuotu. Jäljelle jääneet israelaiset sekoittuivat näihin muualta tuotuihin. Tätä sekakansaa alettiin kutsua samarialaisiksi, ja etelävaltio Juuda inhosi heitä. Yksi syy on se, mitä tapahtui, kun Juuda palasi pakkosiirtolaisuudesta ja alkoi rakentaa uudestaan Jerusalemin temppeliä. Esran kirja kertoo samarialaisten tehneen seuraavan tarjouksen. Me tahdomme rakentaa yhdessä teidän kanssanne. Mehän etsimme teidän jumalaanne niin kuin tekin, ja hänelle me olemme uhranneet Assyrian kuninkaan Esarhaddonin päivistä alkaen, hänen, joka toi meidät tänne. Juutalaiset eivät kuitenkaan ottaneet tarjousta vastaan. Sen seurauksena nämä samarialaiset sitten lähettivät Persian kuninkaalle kirjeen, jolla he saivat kuninkaan pysäyttämään temppelin rakentamisen vuosiksi. Sen jälkeen samarialaiset eivät osoittaneet enää kiinnostusta Jerusalemia kohtaan, vaan Karissimin vuoresta tuli samarialaisten uskonnon keskus. Puhutaanko tässä Samarian alueesta myös Uudessa testamentissa? Kyllä siitä puhutaan. Tilanne oli sama vielä Jeesuksen aikana. Juutalaiset halveksuivat yhä samarialaisia. Matkalla Galileasta Jerusalemiin lyhyin tie kuitenkin kulki tämän alueen läpi. Myös Jeesus käytti Karissimin vuoren ohikulkevaa reittiä ja pysähtyi sen vieressä olevaan kaupunkiin. Johanneksen evankeliumi kertoo, mitä tässä vuoren juurella tapahtui. Niin hän tuli Sykkär-nimiseen Samarian kaupunkiin. Se on lähellä sitä maa-aluetta, jonka Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille, ja siellä oli Jaakobin kaivo. Koska Jeesus oli matkasta väsynyt, hän istui kaivolle. Oli noin 6 tunti. Eräs samarialainen nainen tuli ammentamaan vettä, ja Jeesus sanoi hänelle, anna minulle juotavaa. Hänen opetuslapsensa olivat näet menneet kaupunkiin ostamaan ruokaa. Samarialainen nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, voit pyytää juotavaa minulta, samarialaiselta naiselta? Juutalaiset eivät nimittäin ole missään tekemisissä samarialaisten kanssa. Jeesus vastasi hänelle, jos sinä tuntisit Jumalan lahjan ja hänet, joka sanoo sinulle, anna minulle juotavaa, niin sinä pyytäisit häneltä, että hän antaisi sinulle elävää vettä. Nainen sanoi Jeesukselle, Herra, eihän sinulla ole edes ammennusastia ja kaivo on syvä. Mistä sitten saisit sitä elävää vettä? Et kai sinä ole suurempi kuin isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon. Hän joi sitä itse, samoin hänen poikansa ja karjansa. Näitä samoja samarialaisia asuu Israelissa yhä noin 700. Puolet heistä asuu edelleen täällä Karissimin vuorella, jota he edelleen pitävät pyhänä paikkana Jerusalemin sijasta. Tästä aiheesta samarialaiset ja juutalaiset ovat olleet eri mieltä siis jo noin 2500 vuotta. Ja se oli päällimmäinen teologinen kysymys myös tällä Johanneksen evankeliumin samarialaisella naisella. Katsotaanpa, miten Johanneksen kuvaus keskustelusta jatkuu. Nainen sanoi hänelle, Herra, minä huomaan, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat palvoneet Jumalaa tällä vuorella, mutta te sanotte, että Jerusalemissa on se paikka, missä tulee palvoa. Jeesus vastasi, nainen usko minua. Tulee aika, jolloin ette palvo isää tällä vuorella, ettekä Jerusalemissa. Te palvotte sitä, mitä ette tunne. Me palvomme häntä, jonka tunnemme, sillä pelastus tulee juutalaisten keskuudesta. Mutta tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin oikeat rukoilijat palvovat isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia palvojia isä etsii. Jumalan henki ja niiden, jotka häntä palvovat, tulee palvoa hengessä ja totuudessa. Nainen sanoi hänelle, minä tiedän, että Messias tulee, hän jota sanotaan Kristukseksi. Kun hän tulee, hän ilmoittaa meille kaiken. Jeesus vastasi, minä olen se, minä, joka puhun kansassa.
Jeesukselle ei ollut niin tärkeää, missä Jumalaa palvotaan, jonko palvoja samarialainen vai juutalainen. Hän halusi siirtyä teologisista kiistakysymyksistä puheeseen suhteesta todellisen Jumalan kanssa. Hän etsi niitä, jotka sydämestään palvovat elävää Jumalaa. Mitä Jumala sitten on puhunut näiden vuorien tulevaisuudesta? Luetaanpa, mitä Hesekiel profetoi näille vuorille. Mutta te, Israelin vuoret, kasvatatte oksia ja kannatte hedelmää kansalleni Israelille, sillä se on jo tulossa, aivan lähellä. Katso, minä tulen teidän luoksenne, te Israelin vuoret, ja käännyn teidän puoleenne. Silloin teitä viljellään ja teihin kylvetään. Minä tuon paljon ihmisiä, koko Israelin heimon, teidän rinteillenne. Kaupungit asutetaan ja rauniot rakennetaan. Minä tuon teidän rinteillenne runsaasti ihmisiä ja karjaa, ja ne lisääntyvät ja ovat hedelmällisiä. Minä teen teidät asutuiksi niin kuin muinoin. Minä teen teille hyvää vielä enemmän kuin entisinä aikoina, ja te tulette tietämään, että minä olen Herra. Minä tuon ihmiset, kansani Israelin, kulkemaan teidän rinteillenne. He saavat periä sinut, Israelin maa. Sinusta tulee heidän perintöosansa, etkä sinä enää tee heistä lapsettomia. Nämä vuoret ovat olleet tyhjillään tuhansia vuosia, mutta viime vuosikymmeninä Jumalan lupausten toteutumista on jo alkanut näkyä. Jo erämaavaelluksen aikana Juuda kulki edellä, ja nytkin se on aloittanut ensimmäisenä asuttaa näitä seutuja. Hesekiel jatkaa. Näin sanoo Herra, Herra, kun minä puhdistan teidät kaikista pahoista teoistanne, minä asutan teidät kaupunkeihin ja rauniot rakennetaan jälleen. Silloin autioitunut maa viljellään, eikä se enää ole autiona jokaisen ohikulkijan katseltavana. Silloin sanotaan, tämä maa, joka oli autiona, on muuttunut kuin Edenin puutarhaksi. Ja rauniokaupungit, autiot ja maahan revityt ovat nyt linnoitettuja ja asuttuja. Silloin kansat, jotka ovat jäljellä teidän ympärillänne, tulevat tietämään, että minä, Herra, rakennan jälleen sen, joka on ollut rauniona, ja istutan kasveja autioon maahan. Minä, Herra, olen puhunut, ja minä sen teen. Jeremia kertoo, että kyse ei ole vain Israelin palusta omaan maahansa, vaan siihen liittyy myös paluu Jumalan luo. Jeremia profetoi. Minä rakennan sinut jälleen. Sinä tulet rakennetuksi, neitsyt Israel. Sinä koristelet jälleen rumpusi ja lähdet karkeloon iloitsevien kanssa. Sinä istutat jälleen viinitarhoja ja Samarian vuorille. Istuttajat saavat myös korjata hedelmät. Tulee päivä, jolloin vartijat huutavat Efraimin vuorella. Nouskaa, lähtekäämme Sioniin, Herran, meidän Jumalamme luo. Seuraavassa jaksossa katsomme, mitä Raamattu kertoo näiden Israelin kadonneiden keräämisestä. Nyt rukoillaan. Mutta te, Israelin vuoret, kasvatte oksia ja kannatte hedelmää kansalleni Israelille, sillä se on jo tulossa aivan lähellä. Katso, minä tulen teidän luoksenne, te Israelin vuoret, ja käännyn teidän puoleenne. Silloin teitä viljellään ja teihin kylvetään. Minä tuon paljon ihmisiä koko Israelin heimon teidän rinteillenne. Kaupungit asutetaan ja rauniot rakennetaan. Minä tuon teidän rinteillenne runsaasti ihmisiä ja karjaa, ja ne lisääntyvät ja ovat hedelmällisiä. Minä teen teidät asutuiksi niin kuin muinoin. Minä teen teille hyvää vielä enemmän kuin entisinä aikoina, ja te tulette tietämään, että minä olen Herra. Tänä päivänä tältä vuorelta, näiltä Israelin vuorilta, tältä Efraimin alueelta, nouskoon läpi maailman kaikkeuden näkymättömiin tämä viesti, että kirjoitettu on, että Israelin vuoret kasvattaa oksia ja kantaa hedelmää Jumalan kansalle Israelille, sillä se on jo tulossa aivan lähellä.
Voi ihmistä, joka luulee päättävänsä näistä vuorista. Jumalan sana on totuus ja Jumalan sanan totuus on kirjoitettu. Ja se, mitä kirjoitettu on, se toteutuu. Vielä enemmän hyvää kuin entisinä aikoina. Sinä teet näillä vuorilla. Vielä enemmän hyvää kuin entisinä aikoina. Sinä teet näillä vuorilla. Näin sanoo Herra, Herra, kun minä puhdistan teidät kaikista pahoista teoistanne, minä asutan teidät kaupunkeihin ja rauniot rakennetaan jälleen. Silloin autioitunut maa viljellään, eikä se enää ole autiona, jokaisen ohikulkijan katseltavana. Silloin sanotaan, tämä maa, joka oli autiona, on muuttunut kuin Edenin puutarhaksi. Ja rauniokaupungit, autiot ja maahan revityt ovat nyt linnoitettuja ja asuttuja. Isä, tämä päivä tulee, jolloin tämä lupaus täyttyy. Tämä päivä tulee näille vuorille. Sinun kansasi Israel asuttaa ne jälleen. Kansa, joka on saanut syntinsä anteeksi, joka on saanut palata isän luo. Täynnä sun henkeä, täynnä sun totuutta. Täynnä sun elämää he palaa. Ja tää tulee vielä olemaan helmenä keskellä sitä nauhaa Egyptistä Assyriaan, jossa keskimmäisenä on Israel. Ja nämä vuoret siinä palvonnan ja ylistyksen kirkkauden ketjussa, joka luvattu on. Me kiitetään, että nämä vuoret nousee ja ottaa paikkansa, mikä sä olet niille tarkoittanut Jeesuksen nimessä. Amen. Sinun eikä kenellekään.
rakennan sinut jälleen, sinä tulet rakennetuksi, neitsyt Israel. Sinä koristelet jälleen rumpusi ja lähdet karkeloon iloitsevien kanssa. Sinä istutat jälleen viinitarhoja Samarian vuorille. Istuttajat saavat myös korjata hedelmät. Tulee päivä, jolloin vartijat huutavat Efraimin vuorella, nouskaa, lähtekäämme Sioniin Herran meidän Jumalamme luo. Viinitarhat nousee, taas Samarian vuorille. Viinitarhat nousee, taas Samarian vuorille. Viinitarhat nousee, taas Samarian vuorille. Viinitarhat nousee taas Samarian vuorille. Israel palaa takaisin juhlimaan Jumalansa. Israel palaa takaisin.